Moi ja tervetuloa. Mä oon Teppo Moisio tavarafillari.fiistä ja mä aion nyt pitää pienen esityksen otsikolla Perhepyörä pelastaa arjen. Tämä esitys sisältää vinkkejä perheiden arkiseen pyöräilyyn, kertoo jonkun verran tavarafillari.fin taustoja ja vähän siitä, että mistä tavarafillarissa perhepyöräilyssä on kyse ja millaisia vaihtoehtoja on tarjolla. Mä oon siis Teppo Moisio. Mä perustin tavarafillari.fiin vuonna 2011 ja olen sivuston päätoimittaja ja ylläpitäjä ja kehittäjä ja hengailen sivustolla varsin usein, mutta löytää sieltä melkoisen varmasti päivittäin. Tavarafillari.fi on yhteisösivusto, jonka tarkoitus on jakaa vinkkejä perheiden arkipyöräilyyn. Silloin kun mä perustin sivuston 2011, niin oikeastaan tietoa siitä niin laatikkopyöristä, kuormapyöristä vastaavista ei saanut juuri lainkaan, hyvin heikosti myöskään esimerkiksi polkupyörien perävaunuista. Ja mä olin edellisenä vuonna hankkinut itselleni laatikkopyörän tuskailuasian kanssa ja todennut, että sille on tehtävä jotain. Ja se jotain oli tavarafillari.fi, joka on sitten kasvanut varsin vilkkaaksi sivustoksi. Viime vuonna mä sain vuoden pyöräilijäpalkinnon pitkälti tavarafillari.fin ansiosta. Sivusto ilmeisesti pidetään siis varsin onnistuneena ja sillä on jonkinlainen merkitys, kun sillä ansiolla tällaisia titteleitä myönnetään. Mutta muutama sana vielä lisää. Tavarafillari.fi on siis blogi, joka päivittyy joka tiistai. Siellä on uutisia, vinkkejä, koeajoraportteja, kaiken näköistä tämmöistä vähän toimitetumpaa tietoa perhepyöräilystä ja tavarankuljetuksesta polkupyörillä, mutta se varsinainen sydän on keskustelupalsta, jossa saa vertaistukea. Siellä on varsin mukava yhteisö, joka pystyy vastaamaan kaikenlaisiin kysymyksiin. Siellä voi ihan vasta alkajana kysyä, että mikä olisi mulle sopiva tapa liikkua, mulla on tämmöiset lähtökohdat, tai tiedättekö te tämmöisestä pyörästä, tai näin poispäin. Ja sieltä vastataan, siellä voin rohkaista kysymään, vaikka on varsin ystävällinen. Sen lisäksi tavarafillari.fin kautta saa alennuksia uusista pyöristä. Siellä muutama kauppias antaa alennuskoodeja, joten ne kannattaa käydä tsekkaamassa. Ja keskustelupalsta on parhaita paikkoja ostaa käytetty laatikkopyörä. Niitä liikkuu tosi vähän ja ne mitä liikkuu, niin aika pitkälti popsahtelee sinne myyntipalstalle. Kannattaa pitää siis sitä silmällä. Tosin sen varaan ei kannata laskea, näitä on hyvin vähän liikkeellä. Mutta puhutaan siitä, että mitä tämä perhepyöräkonsepti tarkoittaa. Perhepyörä on lasten kuljetukseen tehty polkupyörä. Ehkä tavalliselle ihmiselle se aukeaa sitä kautta, että se on pyörämaailman vastine tila-autolle tai perheautolle. Se on siis pyörä, jolla on hyvä kuljettaa lapsia siinä, missä tila-auto tai farmari on autopuolella. Jos sitten taas ajattelee, että tavallinen pyörä vastaa ehkä avomersua tai jotain tämmöistä niin kuin autoa, joka on tarkoitettu jollekin muulle kuin perheelle, niin sitten perhepyörä on taas polkupyörä, joka on tarkoitettu oikeasti perheen käyttöön. Näitä on muutama eri mallia. Laatikkopyörä on mun suuri rakkauteni kohde. Se on siis pyörä, jossa on laatikko edessä. Tämä on myöskin tässä meidän sivuston logossa näkyvillä. Kyseessä on siis laatikkopyörä. Tanskassa hirveän suosittuja on kolmipyöräiset laatikkopyörät. Tässä on Christiania-pyörä, joka on klassikko sarallaan. Sinne mahtuu 2-4 lasta noin yleisesti ottaen. Mutta näitä kolmipyöräisiä tykätään käyttää sen takia, että ne pystyy kuljettaa huomattavan isoja kuormia. Tanskassa ja Hollannissa tehdään jopa 8 lapsen käyttöön tai kuljettamiseen tarkoitettuja tämmöisiä päiväkotipyöriä, joilla sitten päiväkotiryhmät pystyy liikkumaan. Ja se on nimenomaan näissä kolmipyörissä se paras puoli. Ne kuljettaa paljon tavaraa ja se pysyy hyvin pystyssä silloin. Mun oma suosikkini on kaksipyöräinen laatikkopyörä. Se on jonkun verran kiikkerämpi ehkä lastattuna, mutta se on toisaalta sitten taas vauhdikkaammin ajaen vakaampi. Ja se on nimenomaan vauhdikkaampi pyörä ja se on ketterämpi pyörä. Siihen ei pysty lastaamaan yhtä paljon tavaraa, mutta se toimii hirveän hyvin 2 lapsen perheessä. Jollainen meilläkin on. Tässä kuvassa on mun vaimoni ja mun 2 lastani, joista toinen on vielä tässä vaiheessa turvakaukalossa, selkä ja siis huppu kuvaan päin.
Amerikassa suosittuja on pitkäpyörät, tämmöiset longtail bikeit, jotka ehkä vastaisi farmariautoa. Niissä on tämmöinen tavallista pidempi tarakka, johon pystyy tosissaan lastaamaan. Tässä kuvassa on 3 lasta noin näytön vuoksi, mutta tavallisesti siinä on 2 lasten istuinta. Mahtuu myös tavaraa sivulaukkuihin. Ja tämän ehdottomasti paras puoli on se, että tämä on hyvin samantyyppinen ajaa kuin tavallinen polkupyörä. Siinäkin voisi verrata eroa siihen, että mikä on tavallisessa autossa ja farmariautossa. Eli ei sitä tuntumallisesti juurikaan ole muuten kuin, että takaosa tulee vähän hitaammin perässä. Suomessahan suosittuja on perävaunut. Ne on ihan erinomainen tapa kuljettaa 1 tai 2 lasta suojassa tuulelta sateelta. Ostoksia mahtuu mukaan jonkin verran. Ja luulen, että siis näissä suosio johtuu pitkälti siitä, että nämä ei edellytä pyörän vaihtamista, mikä voi olla henkisesti aika iso juttu, että vaihdetaan se oma tuttu pyörä perhepyörään. Tässä ei tarvitse vaihtaa pyörää, vaan perävaunun saa tonne perään ja itse asiassa saman perävaunun voi laittaa isän tai äidin pyörään. Sitten on tämmöinen mammapyörä-tyyppinen luokka, joka on, tykkään puhua mammiksista, mummopyörä perhekierteellä. Se on siis kyse siitä, että otetaan varsin tavallisen näköinen pyörä ja laitetaan siihen paljon lastenistuimia ja runsaasti laukkuja ja koria kuljettamaan tavaraa. Tässä kannattaa kuitenkin huomata se, että tämmöinen raskaan luokan mammapyörä, johon pannaan 2 lasta kyytiin, niin ei välttämättä oikein voi olla tämmöinen ihan peruspyörä, että sanotaan, että jopoon tätä ei voi tehdä, koska se jopo ei yksinkertaisesti kestä noin paljon lastia. Tässä kuvassa on Helsingin pyöräteiden suunnittelusta vastaava fillarivirkamies Marek Salermo testaamassa tämmöistä hollantilaista rahtipyörää, joka on varusteltu perhekäyttöön. Tästäkin on juttu Tavarafillarin blogissa, sen voit sekata sieltä. Pyörä sinänsä on nimeltään Workcyclesin FR8 ja ehkä suomalainen vastine sille olisi Postin käyttämä Helkaman Pro, jossa on vieläpä sähköt. Mainio apu. Suomessa tämä on kummallista, mutta Amsterdamissa ja Kööpenhaminassa perhepyörät on arkea. Mä kävin 2013 napsimassa muutaman kuvan siitä, kun perheet tuovat lapsia kouluun Amsterdamissa ja se näyttää täältä. Sieltä joka suunnasta tulee polkupyöriä, jossa on kyydissä 1, 2, 3, 4 lasta. Laatikkopyöriä tulee valtavasti. Lapset pyöräilee itse kouluun. Tämä on siellä hirveän normaali tapa liikkua. Amsterdamissa tämmöisiä pyöriä näkee käytännössä joka korttelissa 1, 2, muutaman. Ei välttämättä turistikortteleissa keskustassa, mutta heti jos lähtee asuntokortteleihin kauemmas, niin näitä näkyy kadun varressa todella paljon. Kööpenhaminassa mä en ole käynyt, mutta Kööpenhaminan oma raportoinnin mukaan joka 4. 2-lapsisella perheellä on siellä tämmöinen tavarapyörä. Se on aika huikea määrä, tarkoittaa siis käytännössä yli 10 000, 20 000 pyörää liikenteessä siellä. Ja silloin puhutaan nimenomaan näistä raskaista laatikkopyöristä. Sen lisäksi lapset liikkuu vielä tavallisten pyörien, tämmöisten mammisten ja tavallisten peruspyörien kyydissä. Eli näitä lasten kuljettaminen on ihan todella normaalia pyöräilymaissa polkupyörällä. Mistä tämä sitten johtuu? No, sama pätee Suomessa. Tässä ei oikeastaan ole mitään eroa. Täällä sitä ei ole ehkä vielä samassa mittakaavassa hoksattu, eikä myöskään ole ehkä luotu puitteita ihan täydelliseksi sillä, mutta myös Suomessa siinä, missä Amsterdamissa ja Kööpenhaminassa polkupyörä on kaupungissa nopein vaihtoehto liikkuu. Siinä ei tarvitse etsiä parkkipaikkaa, siinä ei tarvitse huolehtia vaihdoista. Se on huomattavasti kävelyä nopeampaa. Mä itse olen tällä hetkellä koti-isänä ja mullahan tämä laatikkopyörä laajentaa mun elinpiiriäni aivan valtavasti. Mä pystyisin herttoniemeläisenä käymään lähipuistoissa rattarin kanssa, mutta laatikkopyörällä mä voin viedä lapset 7 kilometrin päähän talvipuutarhaan ilman, että se on mikään kauhean kummoinen retki sinne. Ajaa vajaan puoli tuntia fillarilla ja pääsee suoraan pihaan. Ja tämä pihan pääseminen on aika merkittävä juttu muutenkin, koska siis autolla joutuisi menemään parkkipaikalle, bussilla menisi jonnekin vähän kauemmas, mutta laatikkopyörällä pystyy päräyttämään suoraan sinne leikkipuiston pihaan, nostaa lapset kyydistä ja aloittamaan leikkimisen. Tämä on hirveän näppärää.
Toinen fakta on se, että perhepyörällä asiat hoituu tosi hyvin. Tavallisella pyörällä lapsiperheen arkeen voi olla hieman haasteellista tarttua, koska esimerkiksi ruokaa pitää ostaa varsin paljon. Mä kävin tätä esitystä varten, tunnustan, automarketissa ostaa ehkä vähän tavallista isomman satsin. Meillä oli jääkaappi tyhjänä, joten ostin kostoksi tyhjäksi koko Prisman, täytin kärryn ja mietin kieltämättä vähän, että miten tästä selvitään, mutta kyllä, 4 kilometriä tästä paikasta kohti kotia puoli tuntia myöhemmin. Mulla oli 7 kassillista tavaraa ja 1,5-vuotias. 1,5-vuotias tosin nukahti ennen kuvanottamista, joten sitä ei saatu poseeraamaan, mutta kaikki tämä tavara oli tuossa pyörän kyydissä ja sinne olisi mahtunut enemmänkin tavaraa. Me ollaan roudattu täällä myöskin huonekaluja, esimerkiksi kirpparireissuilta. Ollaan tuotu tämä 50-lukuinen puhelinpöytä, mutta me ollaan myöskin tuotu huonekaluja huonekaluliikkeistä. Ei toki sohvaa, mutta esimerkiksi toimistotuolin hyllyt, tämän tyyppiset jutut liikkuu tosi hyvin tuolla fillarilla. Itse asiassa musta tuntuu, että käytännössä fillarilla ei ole pystynyt kuljettamaan lähinnä semmoisia tavaroita, mikä joka tapauksessa olisi kannattanut tilata kotiin kuljetuksella, mitä me käytetään paljon. Kolmas fakta on se, että pyöräily on myös lapsen kasvatusta. Ja pyöräilemällä opettaa lasta liikkua polkupyörällä. Kohta ne liikkuu perille itse. Tässä on se hauskuus, että jos opettaa lapselle autoilusääntöjä, niin niistä on sillä isommin hyötyä vasta, kun se täyttää 18 ja sille saa ostettua auton. Mutta pyörän kanssa lapset pystyy liikkumaan jo alakouluikäisenä varsin sujuvasti ja itsenäisesti ympäri kaupunkia. Petteri Nisula kirjoitti tästä aiheesta tavarafillari.fiin blokkauksen keväällä 2013, jolloin pyöräilyjärjestöt kampanjoivat lasten pyöräilyn puolesta pitkälti samoin argumentein. Ja mä oon itsekin huomannut, että tässä on jonkinnäköistä totuuspohjaa, sillä meidän nyttemmin 3,5-vuotias esikoinen tuntuu ymmärtävän liikennesäännöistä yllättävän paljon ikäisekseen. On liikkunut siis potkupyörällä meidän kanssa ja tuntuu, että se on kyllä jotain oppinut tuolla kyydissä istuessa. Toki ollaan aiheesta puhuttu ja näin poispäin, mutta musta tuntuu, että esimerkillä on ollut varsin iso merkitys. Nyt muutama vinkki. Mä menen aika yleisellä tasolla tässä vaiheessa, mutta mun ensimmäinen vinkkini on se, että jos aikoo pyöräillä joka päivä, niin kannattaa hankkia semmoista vehkeitä, joita on kiva käyttää. Jos niissä on jotain pientä semmoista, mikä ärsyttää, ottaa päähän, niin siinä vaiheessa kulkee mieluummin jotenkin muuten. Tämmöinen arkipyöräily ei perustu siihen, että pyörällä on pakko kulkea, vaan siihen, että pyörä on oikeasti helpoin tapa liikkua. Se, että mitä se sitten tarkoittaa, niin voi vaihella tosi paljon. Yhdelle riittää käytetty lastenistuin ja se sama vanha peruspyörä ja elämä muuttuu sillä tosi hyväksi. Mutta toiset sitten tarvitsee enemmän, että se tuntuu helpolta ja näppärältä. Meidän omassa perheessä kävi sillä lailla, että me hankittiin ensimmäinen laatikkopyörä tosissaan silloin 2010 ja mä olin sillä itse tosi paljon, mutta vaimo ei innostunut käyttää sitä kauheasti. Se hyvin tarkkaan harkitsi ja mietti reittejä ja aika usein lähti jollain muulla kuin pyörällä, vaikka musta tuntui, että pyörällä olisi ollut fiksu lähteä. Sitten me hankittiin 3 vuotta myöhemmin sähköavusteinen versio samasta pyörästä ja yhtäkkiä mun vaimoni rupesi käyttää sitä aivan älyttömästi. Mä tajusin, että se oli oikeasti ollut vaan vähän liian raskas, mutta sitten kun siihen panostettiin sen verran vielä lisää, että siitä tuli kevyempi, se oli yhä edelleen helppo, kiva lastata, siihen mahtui paljon tavaraa, niin vaimo rupesi hoitaa kaikki kauppareissut, kyläilyt käytännössä pyörällä. Sitten tuli niin kiva, että se arkiliikkuminen muuttui mielekkääksi ja helpoksi. Toinen vinkki, ja tämä liittyy nimenomaan laatikkopyöriin, on se, että se säilytys ei itse asiassa ole niin iso ongelma kuin ihmiset ajattelee. Toihan on hirveän iso toi pyörä. Anteeksi. Se on hirveän iso se pyörä ja ihmiset sanoo, että ei semmoista, olisi kiva hankkia tommonen, se on ihana, mutta kun ei se mahu meidän pyöräkellariin. Mutta tämä on vastaava tilanne, kun jos ajattelisit, että autoa ei voi hankkia, koska sillä ei ole lämmintä tallipaikkaa. Autohan kestää ulkosäilytystä ja niin kestää nämä laatikkopyörätkin. Tässä on kuva Hollannista. Tässä on itse asiassa 2 laatikkopyörää samassa kuvassa ihan normaalissa ulkosäilytyksessä kadun varressa. Näin hollantilaiset säilyttää niitä pyöriä. Ja tätä käyttöä vasten niitä pyöriä tehdään.
ne tehdään sillä lailla, että ne kestää ulkosäilytystä. Toki ne säilyy paremmassa kunnossa, jos sen saa sisälle autotalliin tai pyöräkellariin, mutta ne kestää tän näin. Mä tapasin itse näitä pyöräkauppiaita ja nimenomaan siis pyörävalmistajia, ja ne sanoi, että ne vaan pitää tehdä niin, että ne kestää. Se näkyy sitten kyllä hinnassakin. Se on yksi syy, minkä takia ne maksaa niin paljon. Ne tehdään kestämään. Kolmas vinkki on se, että aloita heti. Ihmiset pohtii sitä, että koska on oikea vaihe hankkia tuommoinen laatikkopyörä, ja se oikea hetki on oikeasti nyt. Laatikkopyörä on aivan parhaimmillaan vauva-aikana. Me itse hankittiin tosissaan pyörä silloin, kun meidän esikoinen oli pieni, eikä meillä oli oikeasti ajatustakaan siitä, että hankitaanko me vielä toinen lapsi. Mä oon tosi onnellinen, me tehtiin niitä. On parantanut meidän elämää tosi paljon. Niistä ihmisistä, ketkä on ylipäätään pitänyt laatikkopyörästä, niin kukaan ei ole koskaan sanonut, että voi, että olisi kiva hankkia tämä vähän myöhemmin. Kaikki sanoo, että olisipa sen hankkinut aiemmin. 3 vinkkiä on tosi vähän. Mutta lisää vinkkejä saa osoitteesta www.tavarapillari.fi. Siellä on keskustelupalsta. Blogissa on lähemmäs 200 postausta. Ja vaikka mä oon tässä nyt keskittynyt lähinnä lapsiperheiden näkökulmasta asioiden puhumiseen, niin tavarapillari.fi ei kuitenkaan ole pelkästään lapsiperhesivusta. Sieltä saa vinkkejä myöskin muunlaiseen tavarafillarikäyttöön. Oli se sitten muusikon kamojen roudaamista, palstapuutarhurin pohdintaa siitä, että miten muuta sekin saa perille, tai itse asiassa tavarapyörähän on ihan mainio väline ihan työkäytössäkin, sillä pystyy kaupungissa liikuttelemaan sopivia määriä tavaraa vaikka pienelle rakennustyömaakeikoille. Mutta mä päätän esityksen tähän. Kiitos, että kuuntelitte. Käykää osoitteessa www.tavarafillari.fi ja kertokaa terveisiä. Toivottavasti tästä oli iloa.